Moi, täällä on taas Zede ja Pele. Niin nyt ollaan Sokerpysiikissä ja aloitetaan. Ja tosiaan, multa ei oo tullut Mine-video sen takia, koska Frapsi vähän lagi. Mutta tänään tulee nyt meidän yhteinen video. You motherfucker, asshole, No en mä oo rasisti. Sori. Amerikkalainen, se on mun kaveri. Ei oo. Ei. Älä tuu tänne, amerikkalainen. Kyllä. Se tulee! Sehän on mun kaveri! Okei, joo, nyt mä uskon. Jalis on mun kaveri. Ei oo. On. Ei oo. On. Se ei oo kumpaa. No niin. Mä tarjosin sulle bissejä silleen jalkapallo. Sähän ihan huijati. Kiitti. Kato. Rahaa ja bisse kuule mitä onkaan, niin aina auttaa tässä. Kato, mä lahjoin No. Jei, voitto! Niin paljon nöykäröitä. Joo, en mä laita sitä tää vittu enää. En mä jaksa. Hei, paina nyt sitä. Se on joka toinen. Huo. Eihän mun melkein pidä edes painaa Huo. Ai ei. Ja maali! Ei. Alastomia. Ollut varmaan vähän kuuma näillä treeneillä. No niin. Ei! Joo. Mitä? Hoi 100 lunta. Mitä päättämiä? Päättämiä. Ui! Jumata. Huo! Yes. Pitää vähän volttia. Nyt maali vasta. Ei! Yes! Mä oon nyt, sä oot yksi. Jos sä voitat nytkin, niin oikeesti mä oikeesti. Joo! Aika boss! Mitä? Mä yritän olla liikkumatta. Like a boss! Kato skillit. Nyt on skille. Skilli! Päättämät. Mitä? Miten mä potkasin noin korkealle? Mikä skilli? Oli kova. Miksi mä oon kohdalla? Nyt kumpikaan ei potkas. Mä en potkasi. Sä potkasi. Kato. Tää on mun kaveri nykyään. Ei oo. Mä oon lahjannut sitä. Niin, mutta nyt sä et oo lahjonnut. Mä lahjoin sitä. Ei kun mä lahjoin. Se on muutenkin sisäinen ystävä. Ei kun mulla. Se on mulla sisäinen. Kato nyt! Se on mun sisäinen ystävä. Beach Ball, se on mun sisäinen ystävä. Ei kun mun. Se on mun sisäinen ystävä. Yes! Ei taas alastomia ihmisiä. Mitä? Oi mikä skillsi. Tää on skillsi. Nyt lähtee peleskillsi. Nyt lähee Kiri vetää. Nyt tulee Kiri. Kiri voitto. Kirikuu. Ei tuu Kiri. Mitä? Kannattaa kattoo Kirikuu. Se on alastominen ihana elokuva. Mitä? Tai se on animaatio, mutta siinä alastolla on lapsia. Kato nyt mikä Kirikuu. Kiri. Ja se osaa juosta tosi kovaa ja... Oi, tää on mun sisäinen ystävä. Tää on sisäinen ystävä. On. Ei oo. Selvä sisäinen. Miksi se istuu kaverin päällä? Koska se tuntuu kivalta.
Kato nyt. Kato nyt. Kato, mähän sanoin, että musta tulee Kiriku. Mitä? Meillä on taas alastomia, eikö naisia? Nonni, mähän sanoin. Oh, in your face. Mikä skillsi kuule. Joo. Au, se tuli mun päälle. Paina siitä jutusta. Tan. No, olikopa? Just noin. Mä olin silleen, että ei vitsi, mä teen omari. Huo. Jumata. Ai. Huo. Tää on mun sisäinen ystävä. Noin. Huo. Ai. Tää on mun sisäinen ystävä aina. Ei oo. On, kato nyt. Niin. Niin joo. Tää on mun sisäinen ystävä ikuisesti. Ei oo. Ai Mä ei. lahjoin sitä. Eipä, mäpä. Mä Mä lahjoin sitä. sen rahalla. No mä lahjoin sitten sillä tuplasumalla. Mäpä. Mä lahjoin triplasummalla. Kato nyt mitä me pomputellaan täällä. Vähän meillä on skillsei. Ei älä mene yli! Kato siellä ylhäällä vaan. Huo. Ding. Joo, kato mä lahjoin sitä. Kato mä lahjoin tätä. Ethän mä lahjoin sitä. Tää on mun sisäinen ystävä. Ei, Mä lahjoin älä huijaa. Tää on mun on. sisäinen. Eikö mun? Negrivoima. Nekeri tulee. Tullaan. Au. Huo. Mä sanoin. Kato, tää on mun Susta ei tuu kirikuuta tällä kertaa. Tulee. Kiri. Kato nyt, susta ei tullut kirikuu. 2 voittoa, 1 hävisi. Huo, kato, mitä? Tää on mun sisäinen ystävä, mä lahjoin. Ei, mä lahjoin sitä. Mäpä. Mä lahjoin. Kato nyt. Kato, mä lahjoin tätäkin. Et lahjoin. Lahjoin. Mä lahjoin tätä. Eikö mä? Mä kuule lahjoin tätä. Eikö mä? Mä lahjoin tätä. Eikö mä? Miää. Mä lahjoin tätä. Mä lahjoin tätäkin. Ethän lahjoin. Älä huijaa. Eikö Nyt tätä lahjoin? musta tulee kirikuu nyt. Mistä nää potkit siellä palleen? Musta tulee kirikuu. Mä pääsen liikkumaan. Kirikuu! Harseksi. Jalkaseksi. Mä sanoin, musta tulee kirikuu. Mä kirjoitin kuin joku lapsi. Lapsi, niin mä oonkin. Mä oon Eikö mä? Mä oon kirikuu. Musta tulee kirikuu. Kato nyt. Ei tuu! Musta tuli kirikuu. Musta tuli kirikuu. Kuruku. Mä oon Kuru. Musta tulee kuru. Mä oon kurma. Kato. Kirikuu. Et oo kirikuu. Mä oon kirikuu. Et oo. Mä oon selvä kirikuu. Et oo. Mä oon selvä kirikuu. Et oo. Et oo. Mä oon selvä kirikuu! Ei! Mä voitin. Ho. Nää. Kirikuu. Ho. Et oo. Nyt En mä voi olla kirikuu. Mä oon lahjonnut tätä. Ethän oo, No mä on. lahjoin. Mä lahjoin tuplahinnalla. Mä lahjoin loputtomalla hinnalla. Eikö mä? Ethän, mä sanoin ekka. Niin, mutta kun mäkin. Ja sitä paitsi se on mun sisäinen ystävä. Toi on mun veli. Tää. Me ollaan nyt samaan aikaan. Toi on sitten samaan aikaan. Niin, mutta me ei samaa aikaa ja samaan paikkaan. Meillä on 2 asiaa sitä paitsi. Oho, kattoo, niin mä lahjoin. Mä lahjoin tätä. Eli kun mä. Mä. Päättämiä. Tule pallo isi luo. Huo. Pup. Kauhean lössi täällä. Just sieltä välistä. Mä oon lahjannut tätä, kato. Ethän oo. Oonhan. Oon, kattoo nyt. Ethän oo. Tätä mä oon lahjannut. Älä huijaa. Älä ite huijaa. Et sä osaa lahjaa. Noniin. Taisi tässä. Joten se olisi niinku... Mitä? Beach balls! Jei. Niin se olisi tässä. Tykätkää, tilatkaa ja... Tai no, jos et oo vielä tilannut... Ja kattokaa mun mine-video. Vaikka sitä olisi vielä tullut. Niin. Ihan sama, mä teen sen kumminkin. Niin. Jos ei frapsi vallana.
Joten Mä se ostan sen vaikka 30. niin, se olisi moro Moro. ja peace.